Nyt on kaikki pakattu ja nyt otetaan vaan bussia. Kello on 6 ja nyt piti alkaa bussien pakkaus, niin sinänsä ihan hyvä tilanne, että bussia ei näy missään. Me ollaan lähdössä hiihtovaellukselle. Kello on 6:30 aamulla, herättiin 5:00 ja 5/5. Lähdetään pissalle! Tultiin tänne Tornioon vähän turisteille. Mitä elefantti istuu dokkarin päälle? Jännittää tiivisti. Millä fiiliksellä Timo lähtee hiihtämään? No kiitos, vähän jännittävilläkin on kuitenkin lähdetään vähän uusiin paikkoihin, koska on käynyt siellä ja vähän kylmä ilma, mutta että toisaalta välineet pitäisi olla kunnossa ja mieskin ihan kunnossa, niin eikä tässä. Siitä ovesta mennään kaikki sisään. Ulkokengät jätetään tähän. Me tultiin. Hetan majataloon. Cool, mitä me tehdään? Syö ja käydä saunassa. Ihan on kiva. Eikö äiti ole opettanut, että ei saa syö ennen ruokailua karkkia? Ei voi enää tarvitse. On. Tänään testissä Helinan lempparit Hanna Terin kakut. Onko MP:tä? Hyvä on. Today I'm going to make ruisleipä. First you have to know this life hack, like you have a tasty hair and like this, so you stay bent oikein päin. And first you have to wait putter. When you have waited so long that you have putter, you start with these sides. And slowly but surely you putter your bread. And if you put as much putter here, you don't have to put it here, so it's easier and faster. When you have puttered your bread, you have to find cheese. One for every bread. I found very much metukka, so I can put two to every bread. And then you have to pile these breads. Mitäkin? You're finished. You have to make bread tower. Then you have put in the fridge and now you have bread to tomorrow's episode. Tämä on niin surullista, eikö nyt on pakko syödä iltapalaksi pullako ja mitään muuta. Maistuu. Jännittääkö? Vähän. Vähän, ei vielä hirveästi. Porot syö meidät. Aloitettiin meidän reissu Norjan puolelta Njuikonean nimisestä paikasta. Jouduttiinkin heti aluksi muuttamaan reittiä porotokkien vuoksi, mutta se ei meitä hidastanut. Illalla jäätiinkin yöksi Kaskasjoen varrelle Vajasjärven sijasta.
Toisena päivänä lähdettiinkin hiihtämään jo kohti koti-Suomea. Villin tunturikoivikkoseikkailun jälkeen päästiin hiihtämään ja näkemään kaunista aakeita laakeita. Ei toimi! Ylitettiin onnellisesti ja iloisesti raja ja siitä hiihdettiinkin jo reippaasti varustehuollon jälkeen kohti Pöyrisjärveä. Mitä sä Aatos teet? No en mä itse asiassa tiedä vielä. Mihin sä oot myös? Nyt on ruokatauko, kahvitauko. Laskemassa. Mä oon tauolla. Nukuitko hyvin? Nukuin tosi hyvin. Nukuiko kaikki hyvin? No ei. Mutta nyt on enää 2 teltta yötä ja sitten me päästään taas tupaan. Nautitko evästauosta? Joo, evästä löytyy. Julius, millainen päivä ollut? Aivan mieletön. Tosi nätti ollut ja mukavaa läpsyttelyä ja ihan sikahieno keli. Kaikkea kivaa. Miten menee? En tiedä. Ajattaja on kylmä ja ei saa mitään aikaiseksi. Juusotkin saa vetää puukolla irti, niin jääs. Otetaan jääs, tässä on tämmönen jääkerros. Me lähdettiin hiihtämään tuolta Pöyrisjärveltä, Pöyrisjärven autiotuvalta, varaustuvalta. Sitten hiihettiin tänne Rakatjärvelle tänne. Eli tuolta noin pitkästi, koko kartan läpi tonne. Mä nukuin tosi hyvin, vaikka siltä näytykään. Ja ei ollut kylmä. Mutta sitten aamulla, kun puki vaahteet, oli ihan jäätävän kylmä. Kulkaa korvein me kuiskintaa, jylhien järvien... Mitä me on tänään tehty? Hiihetty. Onko mitään muut? Ei. Koskien ärjyt ja surkeat suot, meidän mä vapautta vaarat on nää. Meidän on lauta. Mennä! Jaksaa, painaa, nousee. Ihan rintamaahan asti, mitä ihmettä. Miltä maistuu? Keksiltä, karkilta, rusinoilta ja hyvältä. Someähky ei vaivaa. Mikä homma? Miksi kaikki kantaa täällä ähkyä? En kyllä tosiaankaan tiedä. On niin kimpo. Me päästiin kauppaan. Ai että! Mä koitan tyhjentää tätä jäästä, kun tää pääsi vähän jäätyä. Koko lelliporukalla vikateltta yö. Me ei pääse enää ikinä. Aamulla herättiin. Oli hirveä keli. Sitten he keiteltiin vielä. Oli hyvä keli. Lähti hiihtämään, painettiin semmoista sopivaa tasasta tahtia tonne Hetan kaupalle. Käytiin ostaa jäätävät mätöt. Sitten kiivettiin tänne Pyhäkeron tänne Latukahvilan viereen. Ja tultiin niin joku 27 kilsaa ja nyt saadaan nukkua huomenna pari tuntia pidempään. Joku hiihtää.
Niin, niin kolme parasta reissua tällä reissulla on ollut. No, ensinnäkin ehdottomasti oli toi se eilinen päivä ja siellä ylhäällä tunturissa ihmisten yläpuolella. Se paikka oli aivan huikea. Se oli niinku ihan mahtavaa. Ja sitten tuota, toinen paras juttu on ollut tuota, tämän päivän, kun vejettiin koko porukalla 27 ja vähän yli kilometriä, että ihan sinnillä, että se oli niinku huikea suoritus. Ja sitten on parasta, onko hyvät varusteet ihana herätä lämpimässä makuupussissa aamulla kello 6 ja olla virkeä ja valmis päivän touhuun. Hyvin erilaista elämää. Lauri, mitä sä syöt tänään? Hernekeitto. Maistuu. Ai että. No onko hyvää oikeesti? On. Oikeesti hyvää. No hyvä. Ai että. Hernettä. Miten meillä on näin paljon lunta? Minkälainen päivänä huono? Hiihdetään vähän lyhyemmästi kuin tänään hiihdettiin pidemmästi. Minne sä oot matkalla? Varmaan tuonne suuntaan. No, oli ihan maistuva, itse asiassa. Noustaan pyhäkerron päälle ja tullaan sitten alas sieltä ja lasit ovat välttämättömät, koska keli on ihan kauhean. Juhuu! Luotava maa, raukat vain menkööt merten taa. Kainuun kansa harpasi yö, missä on ryhtisi kunniatyö. Meidän on uudesta luotava maa. Oliko raskas päivä? No siis, ei sillä lailla, koska me hiihdettiin vain 8 kilsaa, mutta sitten toisaalta oli, koska kyllä oli ihan kauhea tuuli ja sitten alamäkkeen piti hiihtää, koska oli niin kova myötätuuli ja tuli vaakatasot tuli lunta vastaan. Mä en lämmä meidän ruokaa! Mitä sä teet? Alan paitsaa mulle tämmöstä nikrofitsaa. Pitää tehdä makutesti. Aa, se on kuva. Älä hei, morjesta. Ei tora. Kussa mun kotkani kulkeekaan. Jouduin jo kotiin ja lentosi heitä. Taikka jo ajeletkin aaltojen teitä. Poikani pieni ja hentoinen. Lahti on tyyni ja rauhainen. Ulkona ulapalla myrskyt ne pauhaa. On kiva lähteä toisissa viikalla siitä päälle. On. Mitä huomenna tapahtuu? Mä en tiedä huomisesta, mutta tänään päästään saunaan. Hyi, hyi, haista. En halua. Millä fiiliksillä lähdet hiihtää? Ihan hyville. Kohta pääsee opistolle. Mahtava sää. Herättiin sijoskurun autio- ja varaustuvista onnellisena lämpimän yön jälkeen. Ulkona lenteli melkein yhtä paljon oravia kuin edellisinäkin päivinä, mutta päästiin kuitenkin etenemään. Vaikka tuuli tuiversi ja lunta tuiskusi, selvittiin perille Hannukurun varaustuvalle. Ja tuolta puolelta on varattu 8 paikkaa meille. Haluatko käydä petipaikahan? Mä menen hakemaan vettä. Syttyykö? No kun mä en tiedä. Mä en uskalla vielä tuulettaa, koska aina kun mä tuuletan, niin se sammuu. Tämä kertaa antaa sitten. Sytty. Ruokaa, ruokaa, ruokaa. Vai että, tuoksuu hyvälle. Hetki
mielen painuu hetki muistoinen. Poukan lailla ei se... Saunaan! Ai että! Illosiltaan riutuu yöhön sammuen. Meille kuuluu kaunein ilta tää. Viimeinen aamu! Henna, mitä sä oikein teet? No, keitän puuroa. Mikä fiilis, mikä aamu? Aivan mahtava. Mihin mennään? Vaaralle vastuun. Wow. Meillä on Tepalle tämmönen synttäri yllätys. Mä oon raahannut tätä mutakakkua koko vaelluksen ajan. Ja nyt me viies. Turullista ei mennyt eka ollut. Päästiin perille! Kyllä me selvittiin. Ai että oli nätti reissu. Ai että tuntui hyvältä olla varpasilteen kuin edes kengissä. Ihan sikaa hyvältä. Mikä fiilikset? No hyvät. Just nostellaan ahkeita. Miksi sä zoomaat mun nenäästä? Tää Jonski. Kova. Pääsee saunaa. Aivan kova. Henna Koppila, mitkä ovat fiilikset, kun reissu on nyt loppunut? En kommentoi asiaa. Otettiin vuosia, nyt se on ohi. Mä olen niin kuin onnellinen, mutta haikea, koska nyt on ohi, mutta toisaalta ihan kivaa päästä. Säkin on. Hiihto päättyi siis Vuontisvirtille, josta mentiin vielä Hetan majatalon yöksi. Illalla päästiin saunan jälkeen vielä seuroihin. Seuraavana päivänä lähdettiinkin takaisin kohti opistokotia.